accident? You okay? Oh, how the hell did I survive that? And where are my soldiers? I'm the commander of the biggest, baddest, ass-kicking armed force on the planet. Why aren't they scouring this wilderness trying to rescue me? There's no one to help us. Not my dad, or not your army. We have to help ourselves. Instead of looking tough, we have to be tough. Right. Okay. Oh, let's go! Look out! Idea of being tough? No. This is. No, Anthony, no. No! What the hell are they doing? Pääasia on se, että niinku, et on saatu tehdä semmoinen leffa, mitä on niinku ollut unelmissa ja tota, voi tyytyväisenä itsekin sen nyt katsoa silleen, että se on jopa onnistunut siinä. Että, se on ihan kiva fiilis. Ei se Kalle, onhan se hienoa, että meillä on siis Kalleen suomalainen elokuva tähän asti, mutta et se myös mahdollistaa sen, että me päästään tekemään uskottavasti tällaista genreä, ja Jalmari pääsee tekemään niin kuin jotenkin kunnon budjetilla tämmöistä genreä. No, koko se unelma siitä, että tehdä tällaista elokuvaa, niin lähti joskus pikkupoikana niin siitä, että on katsonut semmoisia leffoja kuin Indiana Jonesit ja muut, että ja ihmetellyt, miksei niitä, niin kuin, miksei Suomessa tehdä semmoisia elokuvia, että mä haluaisin ainakin tehdä semmoista elokuvaa, ja sitä hölmöä unelmaa vasten tässä on kovasti pyristelty. Ja nyt päästy tähän, niin kyllähän sitä saa olla hyvällä mielellä aiheesta. Jos suomalaisesta genre-elokuvasta puhutaan, niin sehän on ollut hyvinkin säälittävällä tasolla perinteisesti. Nyt kuitenkin alkaa uusien tekijöiden myötä tulemaan ihan kansainväliset mitat täyttävää kamaa, niin mikä on muuttunut vuosien varrella? Joku selkeästi? Varmaan sukupolvi vaihtuu pikkuhiljaa tässä, että se varmaan on niin kuin yksi aika tärkeä juttu. Että onko nuoremmat rohkeampia? No varmaan on sitten sekin, että me ollaan katsottu erilaista elokuvaa niin kuin meidän nuoruudessa ja lapsuudessa. Et en mä tiedä, onko Petrillä jotain isoa visioa tästä? No varmaan just näin, että siis tämä nuorempi tekijäpolvi on katsonut ehkä enemmän amerikkalaista elokuvaa, kun tämä perinteinen elokuva koulutettu on katsonut tämmöistä niin kuin eurooppalaista taideelokuvaa. Että se vaikuttaa. Toinen kanssa se, että meillä on ehkä eri tavalla ovet auki nyt maailmalle. Että Hollywood tekee tätä niin kuin merchandisea peräperän jälkeen, niin periaatteessa ne on, siellä ei synny uusia ideoita. Ja käytännössä niin kuin ne on kiinnostunut katsoa, mitä tapahtuu Hollywoodin ulkopuolella. Ja mehän isketään vähän tähän suoneen. Millä eväillä, millä jutuilla siellä sitten erotutaan? Kilpailu on kovaa maailmalla, niin mitkä on sellaisia juttuja, millä te olette lähtenyt erottumaan? No kai se on Petrin kanssa aina ollut tosi tärkeä se, että meillä on semmoinen idea, että sen voi niin kuin melko lyhyessä lauseessa sanoa, ja se idea on jo heti semmoinen, että se herättää niin kuin mielikuvituksen liikkeelle, että tulee semmoinen fiilis, että hei, että mä haluaisin tietää, mitä tässä leffassa tapahtuu. Joo, siis aiheet on tärkeitä. Et ne on ne, mitä, niin kun, mitä myydään heti alkuvaiheessa. Ja toinen on sitten se, että omaperäisyys. Myös äsken sanoin, että ei kannata lähteä tekemään sitä, niin kun, mitä Hollywood tekee koko ajan pelkästään, vaan kannattaa tuoda jotakin omaperäistä siihen. Ja me tehdään suomalaisia niin kun, juttuja, ponnistetaan näistä meidän aiheista, mutta kuitenkin pyritään tekemään niitä niin kun, sellaisella otteella, että ne näyttää ihan niin kun, kunnon isolta leffoilta.
Ja mä olin ehkä tilanteessa, että mä olin jo vähän kyllästynyt tuottamiseen siinä vaiheessa ja siihen, että et tuntui, että ideat on aika niin kuin köyhiä. Ne on jotenkin liian niin kuin tämmöisiä, niin kuin, liian tavallisia, liian suomalaisia, liian arkirealistisia juttuja. Ja sitten yhtäkkiä Jalmarin kautta niin kuin avautui kokonaan niin kuin uusi maailma. Eli periaatteessa niin kuin konsepti, jota Jalmari silleen, niin kuin mulle tarjosi, niin mä näin, että siinä on, niin kuin, tässä on konsepti, mitä voi lähteä niin kuin kansainvälistämään. Ja se on, silti se on suomalainen juttu. Ja tavallaan mä ammatillisesti vähän siinä niin kuin loin nahkani uudestaan. Te lähditte ideoimaan tätä Big Gamein juttua yhdessä. Joo, kyllä me aika pitkään heiteltiin erilaisia ideoita. Useampia kuukausia ennen kuin niinku tuli ajatus siitä, että mitä jos Air Force One putoisi Suomeen. Ja se tavallaan niinku oli ensimmäinen, mikä lukkiintui sitten, niinku, että siitä ruvettiin sitten hieromaan. Siitä oli sitten vielä pitkä tie siihen, että siitä tuli käsikirjoitus jonain päivänä. Joo, ja sitten siitä lähti vielä, siis tuli tämä idea siitä, että mitä jos Air Force One putosi Suomeen, niin puhuttiin siitä, että kuka voisi olla se henkilö, joka voisi hyötyä eniten siitä, että löytää Amerikan presidentin kapselista metsästä. Ja se lähti purkautumaan sitten, että totta kai se on suomalainen pikkupoika, joka on metsästämässä ja näin edelleen. Ja totta kai onni Tommilla. Oliko alusta asti siis selvää, että onni on mukana projektissa? No oli ihan tietysti niin kuin ajatuksessa, että onni on siinä mukana, mutta kyllä meillä oli niin kuin muitakin ajatuksia sitten, että ketä sen niin kuin voisi löytää sen presidentin. Pitäähän ne kaikki niin kuin kartata, että jos joku olisikin ollut silleen niin kuin ihan sika ihmeellinen versio tullut jostain muusta, mutta kyllä sitten lopulta niin kuin voitti se, että mitä niin kuin spektrin ääripäihin saadaan niin kuin vaikutusvaltaisen ja vähiten vaikutusvaltaisen mies, jotka kohtaa toisensa, niin siitä syntyi niin kuin paras tarina. Joo, täsmälleen näin, että meillä on, oli tarve tehdä tämmöinen vähän niin kuin Die Hard-konsepti yhden vuorokauden aikana niin kuin saada tapahtumat kerrottua ja hyvä jännite niin kuin henkilöiden välillä. Ja se, niin kuin Ilmari sanoi, että se niin kuin napaisuus on niin kuin, no, mahdollisimman kaukana toisistaan, että siitä syntyy kiinnostava draama. Die Hardin, kun mainitsit, niin Big Game on verrattu nimenomaan 80-luvun ja 90-luvun toimintaelokuviin amerikkalaisiin. Oliko se ihan tarkoituksellista, että sieltä haettiin vaikutteet? No joo, kyllä se oli. Jotenkin tuntui, että silloin niin kuin elokuvat näyttikin kivemmalta kuin nykyään. Mutta mulle se niin kuin tärkein syy siinä on jotenkin se, että tuntuu, että niissä on myös enemmän jotenkin niin kuin sielua tai sydäntä niin kuin entisajan niin kuin seikkailu- ja toimintaelokuvissa verrattuna niin kuin nykyisiin niin kuin tusina toimintaleffoihin, mitä tulee niin paljon, ja jos ei niin kuin tunnu, että niissä on mitään niin kuin lämpöä tavallaan siinä tekemisessä, että se oli mulle tosi tärkeää, että siinä on joku niin kuin sydän siinä touhussa. Ne on monta kertaa parempia tarinoita ollut 80-luvulla nämä Indiana Jonesit ja Tähtien sodat ja muut, mutta toinen mikä on kanssa, mikä pidemmistä varmaan Jalmari dikkoa paljon kanssa se, että on niinku oikeita stuntteja ja jotenkin se näiden visuaalisten efektien määrä ei ole niinku hallitsevaa, että ollaan semmoisessa maailmassa, joka niinku näyttää todelliselta ja kuitenkin viedään niinku uskomattomiin maailmoihin, että se on oliko alusta asti sitten selvää, että nyt tähän halutaan kunnon Hollywood-staroja mukaan toimintaan? No, tiedän miten iso staraa me ihan alun perin siihen mietittiin, mutta kyllä se alusta pitäen oli niin kuin ajatus, että mitä isomman niin kuin ja kuuluisamman ihmisen tavallaan on, niin sitten tapaa siellä metsässä, niin sen paremmin se niin kuin ajatus siitä toimii, koska se on niin kuin, siinä tulee heti jo vähän semmoinen fiilis, että siellä olisi niin kuin presidenttityyliin. Ja se, että me saatiin Jacksonin, niin tietysti vei tämän ajatuksen vielä niin kuin vähän pidemmälle, mitä mä olin itse ajatellut. Eli Samuel L. Jackson ei ollut alun perin kuitenkaan suunnitelmissa? Ei ainakaan mun suunnitelmissa. Ei se ollut meidän ensimmäinen henkilö, jota me lähdettiin hakemaan, mutta sitten vaan asiat pikkuhiljaa johti siihen, että Jackson tuli meille näyttelemään. Se oli ihan valtava paukku sitten, että se mahdollisti sen jälkeen niin kuin ihan eri kokoluokan budjetin ja näin.
Miten tämä sitten herätti aikanaan hämmennystä ihmisissä, kun tämä on kuitenkin kuvattu Alpeilla Suomen sijaan, vaikka sijoittuu Suomeen, niin oliko se tämmöinen taloudellinen ja käytännön järjestelyjen kannalta hyvä ratkaisu vai johtuiko se enemmän visuaalisesta puolesta vai mistä? Luulen, että se on yhteisvaikutus kaikista äsken mainituista asioista, mutta kyllä se oli selvää, että sen pitää niin kuin mahdollisimman isolta näyttää ja mietittiin Lapista ja Pohjois-Norjasta myös kuvauspaikkoja, mutta sitten jos leffassa pitää olla niin kuin isoja metsiä ja muuta, niin siellä sitten taas ei ole puita enää ja siinä on monta eri juttua ja sitten löytyi hyvät studiot Saksasta, missä oli iso lentokoneen mock-up, mitä me pystyttiin niin kuin muokkaamaan Air Force One käyttöön ja et tarkoitus oli löytää vaan niinku mahdollisimman hienot lokaatiot ja niinku toimiva kombinaatio siihen, että se leffa pystytään tekemään siellä. Joo, toinen kanssa se, että meillä on eeppinen tarina, iso tarina, missä on pieni poika erämaassa ja sellainen niinku mittakaavaerot on tärkeitä. Ja Amarilla on vähän semmoinen estetiikka, että mitä isompi sen parempi, niin ehkä se on yksi syy, minkä takia mulla aina mennään vaan korkeammalle ja korkeammalle vuorelle. Re-Exportshan kuvattiin Pohjois-Norjassa. Niin, mä muistan lukeneen, että Suomesta ei löytynyt tarpeeksi komeita paikkoja siihenkään. Niin, tai lähinnä siis niinku isoja. Että kamera pienetään niin paljon, että jos siellä on joku pienempi kukkula taustalla, niin sitä ei kohta näekään siinä. Että pitää aloittaa mahdollisimman isosta, että sinne jää jotain sinne elokuvaankin. No kyllä, me niinku selvittiin siitä kaikesta, että olihan siinä niinku aina elokuvaa tehdessä on miljoona liikkuvaa osaa ja niinku esimerkiksi aikataulutus niin on ollut tällaisessa leffassa ihan äärimmäisen hankalaa, että kaikilla ihmisillä on omat aikataulunsa näyttelijöillä ja sitten on vielä säät, jotka vaihtuu niinku 2 kilometrin korkeudessa ihan järjetöntä vauhtia, niinku, et se, että me saatiin kaikki maisemat talteen, niin on sekin niinku luojan lykky, että Kyllä siinä niin kuin säätämistä on riittänyt ihan kunnolla. Sitten meille tuli tämmöistä niin kuin Hollywoodia mukaan sinne tuotantoon, että siellä oli trailereita ja takkaa trailerissa ja vegaanikokkeja ja satelliitti-tvtä ja kaikkea semmoista, mikä niin kuin, tavallaan oli hauskaa, mutta myöskin semmoista aika ulkoelokuvallista säätöä ja periaatteessa niin kuin, mutta ei se mun mielestä vienyt niin kuin tilaa kuitenkaan sieltä niin tekemiseltä, koska lopulta nämä meidän ukkelit sieltä Hollywoodista oli aika ammattilaisia. Että sitten niin kun kamera kävi, ne teki sen hommansa todella hyvin. Nyt kun mennään tällä tasolla ja tässä mittakaavassa, niin mihin sitten seuraavaksi? Teille on tullut Hollywoodista tarjouksia jo, mutta niihin ei ole tartuttu, koska ilmeisesti haluatte tehdä omilla ehdoilla ainakin toistaiseksi vielä. Mihin suuntaan tästä lähdetään? Ylöspäin. Mutta kyllä mä niinku olisi kivampi tehdä joku vähän isompi vielä. Mutta en mä tiedä. Tässä meillä on nyt yksi idea Petrin kanssa ja se on vasta idea. Mutta se voi olla käsikirjoituskin vuoden päästä, ei tiedä. Ajatuksena on tehdä ehkä trilogian päätösosa, missä Onni Tommila pelastaa jotain vielä isompaa kuin Amerikan presidentin tai joulun. Loppuun vielä, jos on ihmisiä, jotka nyt on vähän kahden vaiheella, että mikä tämä leffa on, niin kannattaako sitä mennä katsomaan, niin aiemmin sanoitte, että niin kun se on tärkeä se idea, millä se myydään ihmisille, niin millä te myysitte tämän elokuvan nyt niille epävarmoille? Mä tässä on kysellyt vähän, että mitä ihmiset tietää tästä, niin mä nyt kuulin, että aika moni tietää, että tämä on tosi kallis elokuva. Se oli musta aika huvittavaa, mutta niin kun miksi mä menisin katsoa tän, niin kerrankin on tehty suomalainen elokuva, joka on semmoinen, minkä takia mä meen elokuvateatteriin. Ja mä meen elokuvateatteriin siksi, että mä saisin päästä jonnekin niin kuin matkalle tai nähdä jotain ihmeellistä, mitä mä en näe niin kuin arkipäivänä. Että siksi elokuvat muusta niin kuin ylipäätään on olemassa, että saa jonkun pakopaikan kaikesta normisäädöstä ja niin kuin näkee jotain viihdyttävää ja kivaa. Joo, se on hienoa katsoa, kun Onni Tommila kommentelee Samuel Jacksonia, että sitä ei näe joka päivä elokuvissa. Kiitos. Kiitos. Iskä.
Mä teen parhaani. Niin pitääkin. Miehet! Tässä pikkumiehessä virtaa metsästäjän veri. Aamulla hän tuo meille erämaasta, minkä metsä katsoo sopivaksi. Ilmaiseksi täältä ei saa mitään. 36 minutes ago we got an evac distress signal from Air Force One. You think this is the most serious terrorist action since 9/11? From what planet are you from? Is this some kid I'm talking to? Who are you? President of the United States. Prove it. Any suggestions? Find the president, kill the sons and bitches who are after him, bring him home. Big game hunting never got any bigger. You found me. You rescued me. What the hell are they doing? You protected me. I believe in you. You have to be tough in Finland. Erämaahan lähtee poika. No! Mutta takaisin tulee mies.